Minä kuljen polkuani, mietin hiljaa nyt omaa kansani. Muistan vaiheet sen kaikki taas niin kuin eilisen, siksi itken ja kyselen. Muistan vaiheet sen kaikki taas niin kuin eilisen, siksi itken ja kyselen. Miksi unohdat Jumalasi näin, vaikka auttoi hän vierellemme jäi? Suomesta kun taisteltiin, silloin meitä varjeltiin. Et hän unohda Jumalasi. Voi olla, että sä oot kuullut tämän laulun. Tämä on siis niin kuin laulu Suomelle, joo. Mutta sitten samalla niin mä haluaisin sanoa tämmöisen asian. Tämä on siis, koska mehän ollaan sitä Suomea, eikö niin? On niitä muitakin niitä suomalaisia, mutta me ollaan suomalaisia ja me ollaan täällä Suomessa, vaikka oltaisikaan suomalaisia. Niin tämä laulu on sulle ja tämä on mulle. Eli me ei voi niin kuin vaan sillä ajatella, että siis on hyvä, että me rukoillaan Suomen puolesta ja meidän kuuluu tehdä se. Se tosiaankin kuuluu meidän tehdä. Mutta niin kuin ei sille, että me jotenkin vaan ajatellaan, että joo, ne on, niin kuin ne on ne muut jotenkin, jotka niin kuin, että please, niin kuin, että ne muuttuisi ja ne tekisi sitä ja tätä. Kun kuitenkin, niin kuin, jos me halutaan, että jotain muuttuu, niin joo, me rukoillaan. Ja sitten samalla niin kuin, mä ajattelen näin, että meidän niin kuin se mielenlaatu pitää olla sellainen, että mun pitää muuttua. Koska niin kuin periaatteessahan mulla on vaan niin kuin vastuu omasta elämästä, niin mä en voi muuttaa jotain muuta. Herran henki voi muuttaa jonkun muun, mutta mä voin niin kuin muuttaa vaan niin kuin, tai antaa luvan siihen muutokseen niin kuin omassa elämässäni. Elikkä mä haluaisin oikein nyt niin kuin silleen, miten mä sanoisin, muistuttaa. Se on ehkä vähän jo niin kuin semmoinen vähän niin kuin löpsö sana sille. Mä haluaisin nyt oikein kehottaa siihen, että me todellakin niin kuin ymmärretään, että mun sydän pitää muuttua. Että jos me halutaan herätystä, niin kuin me varmastikin halutaan tänne Suomen maahan, niin mä ajattelen niin, että se herätys täytyy alkaa täältä. Se täytyy alkaa minussa ja sinussa tietysti, mutta mä voin, niin kuin nyt ymmärrät, niin mä voin sanoa vain niin kuin omasta puolestani. Eli Jaakobin kirjassa sanotaan näin, että lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Eli me lähestytään häntä, me tehdään se, mitä me voidaan. Me annetaan lupa hänelle tehdä se muutos meissä. Niin kuin, tiedätkö, antaa se herätys meissä. Ne sellaiset niin kuin hyvin käytännölliset tavat niin kuin tehdä se on se just, että me lähestytään häntä sillä, että me annetaan itsemme alttiiksi. Eli me tullaan siihen sanan ääreen. Eli me luetaan Raamattua ja me niin kuin kuunnellaan ja puhutaan hänelle rukouksessa ja me ollaan seurakunnan yhteydessä. Nämä on sellaisia niin kuin hyvin niin kuin käytännöllisiä tapoja altistua sille hänen vaikutukselleen, mutta hän on se, joka tekee sen muutoksen, mutta hän ei tee sitä vastoin meidän tahtoamme. Ja monesti niin kuitenkin ajatellaan, että joo, että kun niin kuin pitää tulla herätystä ja Suomessa ja sillä tavalla, niin sitten niin kuin, että sit pitää niin kuin ruveta hirveästi niin kuin duunaamaan kaikkea ja niin kuin hommaamaan ja, niin kuin, ja juoksemaan siellä ja täällä ja katsomaan, että missä se nyt on. Mutta mä ajattelen niin, että tosiaan se, niin kuin, se muutos, että tämä ei ole mitään sellaista niin kuin egon hoitamista, että se muutos täytyy alkaa täältä ja meidän pitää niin kuin keskittyä siihen, että me oikeasti ollaan lähellä Jeesusta ja sanassa ja että me rukoillaan. Sitten kun se on totta meissä ja kun hän vaikuttaa meissä sen kautta, niin silloin niin kuin ei ole mahdollista, että me jäädään toimittomaksi, jos se oikeasti vaikuttaa meissä. Hän saa sitten aikaan sen, että me todellakin me toimitaan ja että me tehdään sitä, mitä meidän kuuluu tehdä, että me ollaan tehokkaita, jos nyt semmoista sanaa yleensä voi tässä yhteydessä käyttää. Mutta siitä seuraa se, me ei jäädä toimettomaksi. Ja sitä me tarvitaan, sitä Suomi tarvii, sitä maailma tarvii. Mutta se alkaa siitä, että me muututaan. Siunaa Herra Suomea. Joo.